Andra Mousoinen maali. Series Vinnare i Bulak Series Lord med Team FF. Har vi någon från Team FF på plats för att ta emot priset? Eli alemman loppusarjan voittaja oli Team FF. Övre Slutspelserien ylempi loppusarja järjestys on seuraavanlainen. Tredje kolmanneksi tulee Sundströms. Och Sundströms fick 15 poäng, 15 pistettä keräsi Sundströmin hieno joukkue. Och till andra, toiseksi Nakamura. Defiki Hoop, hiela 16 poäng, 16 pistettä, loistavasti pelannut Nakamura. Och nummer 1, numero 1, champion of the champions, Niukka Ralli. Aadetton poäng, 18 pistettä. Bästa målvakt, paras maalivahti är on Juha-Matti Kivinen.
Oxenhavi bästa poäng, klockan paras piste, pörssimies Niko Tykkinen, Nilkka Ralli. IK Kronan tackar allihopa funktionärer och publiken och spelarna. IK Kronan kiittää kaikkia pelaajia, tuomareita ja toimitsijoita ja katsojia.